Mä oon Irkka Rekola, Senaatti Kiinteistöissä rakennuttamisen ympäristövastuuasiantuntijana. Ja Senaatti-konsernissa me on tehty sitoumuksia useampaankin Green Dealiin, eli ollaan mukana päästöttömän työmaan ja kestävän purkamisen Green Dealeissä ja viimeisimpänä vielä rakentamisen muovit-sopimuksessakin. No, meidän mielestä nämä sitoumukset tarjoavat semmoisia käytännönläheisiä työkaluja niihin tavoitteisiin, jotka meillä on ihan strategisina tavoitteena Senaatissa vähentää päästöjä ja siirtyä kiertotalouden mukaiseen toimintaan. Niin täältä saadaan käytännön työkaluja, joihin alalla sitten sopimuskumppanit muutkin on sitoutuneita, niin saadaan myöskin sitten taustatukea ja vertaistukea niiden toteuttamiseen. No, sitoumusten toteuttamiseksi me on tietysti perehdytty asioihin jonkin verran ja omaa henkilökuntaa on koulutettu. Me on uudistettu ja kehitetty meidän hankinta-asiakirjoja ja erilaisia suunnittelun ja rakentamisen ohjeistuksia sisältämään ja tukemaan näitä toimeenpantavia asioita. Ja niitä viedään nyt rakennuttamisen arkeen osaksi.